Okay, it is Thursday and it's almost 4 p.m. and we are here in the city center of Tampere. And we are going to stop men and ask if they know what this is. Let's see what happens. Tiedättekö te mikä tää on? Tiedätkö te mikä tää on? Onko sulla mitään arvausta tämmöistä? Se liittyy naisiin. Tää on kuukautista. Tää laitetaan, tää toitellaan ja laitetaan sisälle ja tää kevään. Tää on tunneteolta, kun ollaan kotimainen vahvistaja, joka valmistaa näitä ja me tehdään meidän videoblogiin pientä testausta, miten miehet tietää näistä. Onneksi tähän mennessä, eli tiedät säkin. Yes. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Ei tiedä. Se on kuukautiskuppi, sanoiko mitään? Tiedätkö mitä tätä käytetään? Okei, tää laitetaan vaan sisälle ja tää kerää kuukautisia. Mä oon tästä yrityksestä. Tää menee meidän videoblogiin. Me tehdään vähän tämmöstä testausta, että tietääkö miehet mikä tää on. Hyvä. No niin, nyt tiedät. Kiitos. Kuinka lähellä? Se on kuukautiskuppi. Tiedättekö miten se toimii? Eli tää taitellaan ja laitetaan sisälle ja tää kerää kuukautisia. Mä oon tosta yrityksestä ja me tehdään pientä tämmöstä koetta, että miten miehet tietää, mikä tää on, missä tää toimii. Kato, nyt te tiedätte. Loistavaa. Kiitos. Moro. Tää. Sä olet ensimmäinen, joka tiesi. Tiedätkö mitä tätä käytetään? Suunnilleen periaatteessa tiedät. Onko se näin? Niin, no joo, okei. Tää siis taitellaan jollain tavalla ja vedetään tällä näin kerran kuukaudesta näin. Joo, se pyydetään. Awesome! Siis mä oon tosiaan Lunetteelta ja me tehdään videoblogia tämmöstä testausta, että miten miehet tietää, miten nää toimii. Sä olet ensimmäinen. Hienoa. Kiitoksia. Monelta täytyy kysyä täällä. Ehkä 5 vasta. Ei hirveän monelta vielä. Kyllä sieltä vielä tulee lisää. Kyllä, sieltä tulee nämä. Ja tässä me valistetaan. Hienoa. Kyllä, hyvää päivää. No moi. Moi. Onks mun nopeasti kysyä, tiedätkö mikä tää on? Anteeksi, tiedätkö mikä tää on? En tiedä. Onko veikkauksia? On! Sieltä tiesi taas. Hyvä. Sinne päin. Tää on kuukautiskuppi. Hetken, joo, nyt. Nyt äkkiseltään mieleen. Ja sä veikkaisit. Mitä vois liittyä? Suoja. Joo, hyvä. Tää on kuukautiskuppi. Eli naisten kuukautissuoja. Taitellaan, lyödään sisälle, sinne menee kaikki sitten tyhjennetään. Asia selvä. Yes. Me ollaan Lunetteelta, se on kotimainen yritys, joka valmistaa näitä. Me tehdään meidän videoblogiin tällaista tutkimusta, että tietääkö miehet mikä tää on. Joo. Mutta nyt sä tiedät. No, nyt on yhden asian pikku. Niin, kato joka päivä oppii jotain uutta. Näinpä. Hyvää päivänjatkoa. Joo, tässä on maa. Kiitoksia. Kiitos. Ei oo, melkein. Tää on
käydään kerran sitten verran tyhjentää aletaan kestokäyttöinen kyllä. Ollaan tosiaan kotimaisella lunnehtialla ja me tehdään meidän videoblogin tämmöistä pientä testausta, että miten miehet tietää mikä tää on. Ja ihan hyvin on osa tietää, että tää on sitten. Ei, mutta nyt tiedätte te. Jes, hyvää päivää. Ei saa rauhaa vastata. Tiedätkö mikä tää on? Joo. Mitä mihin tätä voisi käyttää? Kuukautiskuppia. Joo, eli tää taitellaan ja laitetaan sisälle ja se kerää sitten kuukautisveden ja sitten tyhjennetään laittaa uudestaan. No ei varmaan olekaan, mutta me ollaan tosiaan Lunetteelta, mikä on kotimainen kuukautiskuppien valmistaja. Tehdään vähän tämmöistä pientä tutkimusta, että miten miehet tietää mikä tää on. Oli aika lähellä. Joo, mutta hei, mä nyt tiedät enemmän. Joo. Hyvää päivänjatkoa. Okay, so that was it. Pretty much the younger knew what it was, like, and I think pretty many had an idea, like, this is something to do maybe with menstruation or women or stuff like that. So they not everyone knows, but I think it was like 50-50, so pretty good. But yeah. This was this week's video and we'll see you next week again. Bye!